Ihanaa, kun on tullut syksyä, niin kauhean pimeätä ja tuulista ja pelottavaa. Ja sitten on vielä tulossa tämä Halloween, se juhla, kun kaikki minun sukulaiset ja kollegat kömpivät esiin. Ja minä näen niitä sitten ihan joka puolella. Niitä on pieniä ja vähän isompia. Ja sitten siihen kannattaa varautua. Kannattaa varautua lukemalla vähän opaskirjoja. Esimerkiksi tämä Yrmeä, yksisarvinen, joka viettää Halloween-juhlaa ja sitten tapahtuu yllätys. Mikä ihmeen yllätys se voi olla, jotenkin se saattaa liittyä noihin kurpitsoihin. Ja sitten hirmuliskojengi, jonka varmaan tunnette kaikki, se on tosi kiva ja niilläkin on kurpitsoja. Juu, ja sitten kun minä katson tätä kirjaa, niin minä huomaan, että joo, täälläkin on sukulaisia. Sukulainen on päässyt kirjaan. Tuolla näkyy. Näettekö? Kukahan se mahtaa olla? Minä en nyt ole ihan varma siitä, että olisiko se minun serkkuni vai joku muu, vai olikohan se pelkkä naamio. Ei sitäkään voi tietää ennen kuin lukee kirjan. Sitten etsivä kerho Hurrikaanilla on jotakin, niillä on jotakin nokkapokkaa tommoisen kurpitsakostajan kanssa. Ja mikä se kurpitsakostaja on? Mitä se kurpitsa kostaa? Onko sille tehty vääryyttä? Ja sitten Vappu ja Annika lähtevät kummikouluun, mutta oikeasti se onkin kummituskoulu, koska siellä on ulkolla naruissa heiluvat hämähäkin seitit ja luurakot. Mikä se sellainen kummikoulu on? Kummituskoulu pikemminkin. Ja sitten voi tietenkin yrittää päästä pelottavan tiedon jäljille. Tässä Joan D-kirjassa Pelottavan tiedon jäljillä. Hieno nimi kirjalla. Ja siellä Joona, joka tubetta, sitä varmasti pelottaa aika lailla, kun sen naama on noin rutussa. Siitä saa, kun lähtee pelottavan tiedon jäljille. Ja sitten Kettulan kahvilaan lähdetään lopuksi, koska siellä saa ihania ruoka-annoksia. Jos haluatte tehdä niitä myös kotona, niin täällä takana on reseptejä. Ja se tarkoittaa siis ruokaohjeita, kuinka teen esimerkiksi syötävää hämähäkkiseittiä tai mörkömuffinsseja tai homeisia poppareita tai nakkimuumioita. Varmasti hyvää